Päivää taas ja tervetuloa seuraamaan elämänmittaista mopoprojektia jälleen kerran. Ja tässä videossa valmistaudutaan tämän vuoden vauhtipäiviin. Ja nyt minulla olisi tässä video alkuun ilo esitellä Erikos S2.0. Eli nyt mä oon tässä pari viikon aikana tehnyt mittavia muutoksia tähän runkoon. Aluksi oli tarkoitus ehkä vain jotakin isompia juttuja parannella, mutta tulikin sitten purettua kokonaan ja mä oon rälläkäynyt ja hitsannut tätä varmaan joku 20 tuntia. Ja en jaksanut kuvata siitä erikseen oikein mitään. Se oli taas niin tuska, että sais vaan valmiiksi. Ja käydäänpä nyt läpi, että mitä kaikkea mä oon nyt tehnyt. Eli ensimmäisenä on nämä jalkatappivarret. Mä en oikein ikinä ollut tyytyväinen näihin mun ensimmäisiin viritelmiin. Nämähän kun mulla oli silloin alussa se joku sairaus, että mun piti tehdä niin romumetallista kaikki, niin nämä on terassituolista 0,5 millin seinämällä olevaa putkia. No tässä on se hyvä, että tää ei paina juuri mitään, mutta mä en oikein koskaan kunnolla luottanut tähän. Ja sitten tässä oli se ongelma, että kun nämä jalkatapit oli niin alhaalla, niin sitten mulla otti kengät maahan kaarteessa siinä Jurvan testiajossa. No se oli oikeastaan suuri syy, että miksi mä tekin uudet nämä. Mutta nyt pitäisi olla kyllä tukevat nämä jalkatappivarret. Tämä on nyt normaalia huonekaluputkia. Olikohan jopa 2 millin seinämällä. Sitten mä oikein lämmöllä taivutin ja tekin tuen tuon. Tässä kestää kyllä hyppiä päällä, että se ei lähde sitten mihinkään. Ja nyt ei pitäisi ottaa kengän maahan siinä kaarteessa, niin nyt saattaa olla, että pystyy menemään jo lujempaakin niissä kaarteissa. Ja sitten on tää takaiskari, eli nyt mulla on tässä tuo mun CPI-skootteri-iskari, tämmönen YSS, ei ole kaikkein halvin mahdollinen, tämä jopa toimii, tää on oikeasti aika hyvä oloinen iskari. Ja niin hirveä kuin se onkin, niin nyt minä joudun hylkäämään nämä pappatunturi-iskarit. Nämäkin oli kans silloin aikoinaan hauska, koska nämäkään ei paina juuri mitään. Mutta ei näissä ole mitään vaimennusta ja sitten kun näitä oli 2, niin se oli niinku aivan liian jäykkä, se ei käytännössä joustanut ollenkaan. Niin kyllä ihmetys oli suuri, että kun istuin tähän nytten päälle, niin se jopa joustaa. Siinä on ainakin asia, mikä vaikuttaa. Ja nyt tosiaan tässä on vain yhdellä puolen iskari. Siitä olisi tullut taas liian jäykkä, jos olisi laittanut 2. Mutta ainakin tää tietenkin vähän epäilyttää, että kestääkö tämä, mutta ainakin nämä korvakkeet mä tekin niin aika paksusta raavasta. Kysymys on vaan, että kestääkö tää takaharkka sitten niin sellaista kiertymää. Mutta ainakin mitä mä oon hyppinyt tässä päällä, niin kyllä se tuntuu jämäkältä, että se ei tunnu siltä, että siellä joku taipuisi. Demonstroidaanpa, että miten se toimii. Joo, ehkä se ainakin vähän aikaa kestää. Mutta on todella mukava, koska se oikeasti vaimentaa tuo iskari. Ja sitten mä tein tälle penkille uudet kiinnikkeet ja tänne taakse tämmöset raudat. Mä siirsin tätä penkkiä vähän taaksepäin, kun se oli liiankin eessä. Tää on kyllä tyhmän näköinen tää penkki, kun tässä on niinku tyhjä, että tähän pitäisi tehdä joku täytepala. Mutta mukavuus on erinomainen, että tästä pystyy pumppaamaan tiukemmaksi tätä ilmajoustettu. Mutta nämä raudat mä tein siksi, että tähän ei tipahda tähän renkaan päälle, mutta nyt kun mä oon kasannut tämän lopullisesti, niin mä huomaan, että ne olisi pitänyt olla vielä pitemmät. En tiedä voiko tässä käydä jopa heikommin, että pysähtää tuohon noin ja sitten pallit tökkää tuohon. Ja no. Mutta sitten mulla on tässä kiinnikkeet. Mä teen tähän joskus sellaisen niin takakatteen. Semmoisen jonkun kunnon laatikon tähän, niin sen pitäisi pienentää ilmanvastusta. Mä en sitä varmaan nyt ehdi tekemään. Ja sitten minulla on tällä tankin alla melkein jopa siistit sähköt.
Eli nyt mä oon kiinnittänyt tämä CDIin kunnolla tänne, kun se aikaisemmin roikku nippusitteillä tuolla ja sitten tää sytytyspuolakin oli vain yhdellä pultilla kiinni. Oho, siinä on löysällä. Mä hitsasin tänne korvakkeita. Nyt pitäisi olla niinku kaikki maadotukset tosi hyvin tehty, että ei käy sitä, mikä kävi siellä Jurvassa, että ratkesi tärinästä tämmönen maadotuslenkki ja se sammu. Mutta mulla on niinku täältä akulta, se on 2 kohtaa maadotettu ja sitten tää CD on myös 2 kohtaa. Ja sitten on uusi kytkinvairi, mutta tää pitää vielä lyhentää. Ja nyt on sitten viimeinkin kunnolla tehty tämä pakoputken välipilli. Tämähän mulla on ollut aina hirveä patentti. Tässä on ollut välillä silikoniletkua ja sitten tämä oli se edellinen pilli. Tämä oli muuten melkein hyvä, mutta kun tämäkin on tällaista ohutseinästä putkia, niin sitä ei pystynyt oikein taivuttaa. Niin tämä on sätöstämällä tehty ja täällä on hirveät rypyt täällä sisällä. Mutta nyt on huolellisesti taivutettu ja pitäisi olla ihan tiivis. Tosin tässä on nyt semmonen, että tämä on vähän se ohuempaa, niin saattaa joutua vaihtaa isomman kuristimen tuonne. Ja sitten täällä on pieni, mutta tärkeä nysväys, eli tehty tämmönen väistö tähän runkoputkeen tälle pakoputkelle. Aikaisemmin mä olin jyrsinyt tätä runkoputkea, siitä puuttui melkein puolet siitä seinämästä ja tää siltikin otti vähän sen, siinä oli ehkä millirako tässä putken välissä. Ja sitten tää jäähytin kanssa meinasi ottaa kiinni siihen, tässä oli ottanutkin ja hinkannut tätä jäähytintä. Mutta nyt on tämäkin on nyt tämmönen hyvin tehty, kunnes vuoden päästä todetaan, että tääkin on huono. Ja sitten minulla on tässä varmaan näkyvi osa, eli tämmönen alumiininen ilmaohjaaja tällä jäähyttimellä. Ja tästä minä olen erittäin ylpeä ja katsotaanpa tästä pari pätkää, että miten mä teen tuo. Joo, eli seuraavaksi olisi tarkoitus tehdä tämmönen uusi ilmaohjaaja tähän jäähyttimeen. Ja tässä oli vanha kötöstys pahavia, jonka kiireessä vahvistin lasikuilla. Ja olisin luullut, että se olisi kestänyt paremmin, mutta tämä pahavi imi vettä, niin se lasikuitukaan auttanut siinä mitään. Mutta mä huomasin sillä, että tämä ilmaohjaaja on niinku todella tärkeä tässä jäähyttimessä, koska tässä on niin tihiä se sälläkkö näissä jäähyttimissä, että se ilma ei mitenkään mielellään mene sen läpi. Nyt jos tällä ajaisi tai penkittäisi tuossa dynosa ilman tämmöistä ohjaajanta, niin se vaan se jäähytysilma väistää tämän jäähyttimen ja hyvin vähän se menee tuosta läpi. Tämmönen vaikutti niinku ihan huomattavasti siihen jäähytykseen. Ja nyt mä ajattelin tehdä kunnollisen. Mä tein ensin pahavista tämmösen niinku mallikappaleen ja sitten mä leikkaan sen 1,5 millin alumiinilevyistä. Yritetään tehdä mahdollisimman tämmönen tiivis ja mahdollisimman hieno. Ja näittenkin ilmaohjaamien suunnitteleminen on ilmeisesti omaa tieteenalansa. Kilpa-autoissa näihin panostetaan paljon. Ja tässä on semmonen juttu, että tämä sisääntuloaukon pitäisi olla niin pienempi, mitä tämä itse jäähyti. Niin sillä saadaan se, että kun tähän tulee nopeasti virtaava ilma, niin sitten se hidastuu täällä, kun tämä laajenee. Niin silloin sen täytyy hidastua. Ja se on silloin niin ilmeisesti parempi sitä varten, että se menee tuon jäähyttimen läpi. Ei ole kokemusta aiheesta, mutta näin luin netistä. Eli tämä on nyt vähän tämmönen, että se niin on tämmönen kiilamainen, ei semmonen suppilo. Jos se olisi tämmönen laajeneva suppilo, niin se olisi muutenkin huono, koska se lisää sitten tätä niin otsapinta-alaa. Se toimisi ilmajarruna. Joten toivon mukaan, kun tässä on tämmönen aika iso tää seinä, niin se samalla ehkä pikkusen saattaisi pienentää sitä ilmavastusta. No niin, nyt olisi leikattu
ei kyllä tullut mikään siistejä jälki tuolla nakertimella. Aika paljon piti hiua. Sitten pitäisi taittaa. Täytyy miettiä järjestys, että miten se on parasta ajatella. Jaha. Onpas jäykkää tavaraa. Miten voi olla? Ja unohtui näyttää, että miten tää tulee kiinni. Niin mulla on täällä, mä tekin nämä jo aikaisemmin, tämmöset TPU-palikat. Aikaisemmin oli sillä, että kun tässä on tämmönen koukku, niin mulla oli kumirenksut, mitkä veti näitä yhteen. Mutta nyt tää pysyy hyvin kiinni tällä, että mä oon vaan tossa. Ja sitten tämä kiilaana kiinni. Ja sitten tässä on vaan pari tämmöstä pientä läpipulttia. Tämä tuntuisi pysyvän nyt hyvin tässä. Ja siinä on nyt tämmönen tää ilmaottoaukko. Tässä kävi pieni moka, että kun mä suunnittelin sen pahavimallin, niin tämä jäähyti se ei ollut kunnolla kiinni, niin se oli väärässä kulmassa, niin tästä ei tullut ihan niin semmonen kiilamainen, mitä mä ajattelin. Mutta se on kyllä siinä ja siinä, että alkaako se vauhi saa sitten aueta tällä jarruttamaan. Se saattaa sen tehdä ehkä. Mutta kokeillaan ainakin. Ja voihan se vielä leikata auki täältä ja taittaa enemmän sisään. Ja sitten mulla on tässä tää mun mittaristo. Tämähän toimi jo viime syksynä melkein, mutta siinä ei tää nopeusmittari toiminut, että se näytti mitä sattuu. Mutta nyt mä tein tämmösen suojatun kaapeli siihen, missä on metallisukka, niin sen ei pitäisi ottaa häiriötä. Ja nyt minä oon tehnyt taas tekoälycloudilla koodiparannuksia tähän mittariin. Eli nyt kun laitetaan se päälle, niin nyt minulla on, tässä on Bluetooth-yhteys puhelimeen ja mä pystyn lokkaamaan tästä nopeutta kierroksia ja sitten pakokaasulämpötilaa. Tuosta voi laittaa logiin päälle. Ja sitten sitä voi säätää ja sitten mulla on näille neuloille testi täällä. Tämä on noiden neulojen kalibrointia varten, mutta liikutetaan nyt neuloja. Kierrokset 17 000. Ja sitten tässä nopeusmittarissa tää hälyyti. Eli jos pakokaasun lämpötila nousee liikaa, niin joo, ja sitten mulla on vielä matkamittari. Tuolla on matkamittari. Niin nyt päästään laskemaan kulutus ja sitten, että montako 100 metriä moottori kestää. Joo, eli nyt olisi aika taas tehdä vuosittainen alakertaremontti. Ja nyt mä oon avannut tämän alakerran. Mä yritän selvittää, että mistä johtuu se vaihteistovika. Eli kun mä viime vuonna vaihtoin nämä akselit ja rattaat, niin sitten siihen tuli muistaakseni melkein heti se, että se kutosvaihe ei mennyt päälle. Ja sitten muutama kuukausi myöhemmin, kun mä tuossa penkissä alkoin väjättää, niin sitten ei toiminut enää vitonenkaan.
Niin nyt minun ensimmäinen epäilyaihe on tämä alumiininen viritysvaiherumpu. Koska mitkään tämmöiset erikoisen väriset kaupan viriosat, nehän ei voi koskaan olla hyviä. Ne on ennen kaikkea epäluotettavia. Ja sitten minä tutkin, että onko tämä mahdollisesti kulunut. Ja kyllähän tuolla on kulumaa. Tuolla on niin jopa aika pahaa. Ja sitten nämä kuulan kolot on myös vähän kulunut. Mutta ei tämä silti niin mitenkään totaalisen rikki ole. Ja sitten minä yritin tästä päätellä, että mikä se vian syntymekanismi voi olla. Ja se on tämä ratas tässä kytkiakselilla, mikä liikkuu ylös alas, niin tämä kytkee 6 ja 5. Silloin kun tämä nousee tuonne ylös ja tarttuu kiinni tähän ylempään rattaaseen, niin silloin on 6 päällä. Ja nyt on 5. Ja sitten, että se 5 voisi hypätä pois päältä, niin se tarkoittaa, että tämä rattaan pitäisi nousta ylös. Mutta ei se voi mitenkään nousta ylös, kun tämä haarukka on tuolla urassa. Eli tämä ei voi olla yksinään tämä vaaherumpu syypää siihen. Ja sitten kun tämä tässä näin pyörii, niin tämä pyörii tosi hyvin. Tässä ei ole mitään ongelmaa. Ja nyt ainut mahdollinen selitys on minun mielestä se, että tämä jää niin kuin puoliväliin. Eli se jää tuohon niin kuin vinolle osalle tuota urraa. Niin silloinhan tämä pääsee niin kuin tipahtamaan. Ja nyt tämä vaiherumpu saattaa ehkä vaikuttaa siihen, että jos täällä on niin kuin pieniä kulumia tuossa urassa, niin se ei ihan ole tarpeeksi herkkäliikkeenä. Se saattaa jäädä kanittamaan jostain kohdasta. Tai sitten voi ehkä olla, että kun täällä muissa urissa on myös kulumia, niin ehkä se jää näistä muista urista ne muut haarukat sitten jummiin. Mutta sitten minä huomasin, että mulla on tässä vaihepolkimen akselissa, niin ne on todella kuluneet nuo poorit tossa. Ja sitten mä huomasin, että se oli myös vähän löysällä se vaihevipu tässä. Eli nyt mä luulen, että se vika on ollut yksinkertaisesti vaan se, että se on tässä luistanut se vaihevipu ja ei ole niin mennyt perille. Eli mä saatoin avata tämän ihan turhaan. Mutta nyt, koska mä en tosiaankaan halua avata tätä uudestaan, niin nyt minä otan tämä epäpyhä viritysosan pois ja laitetaan pyhää hyväksi havaittu vakio takaisin. Tämä on ennenkin toiminut, niin se toimii nyttenkin. Ja sitten mulla on myös toinen tämä vaihepolkimen akseli. Tässä on aika hyvät nämä poorit, niin laitetaan tämä sinne. Jospa se sillä tulisi kuntoon. No niin, eli nyt tässä olisi taas nostettu tähän tehopenkkiin. Ja nyt kun tässä on vielä pari päivää aikaa, niin nyt mä koitan vielä säädellä sitä, jos saisi vielä jostain vähän tehoja. Ja sitten se sytytys pitää säätää uudestaan, kun tuo moottori oli auki. Ja sitten kun se on tehty, niin sitten mulla on eräs salainen ase, mikä kokeillaan myös. Eli täällä minulla olisi kylmälaukku. Ja täällä on viilennettyä E85 etanolipolttoainetta. Eli nyt kun mulla on tuo ruiskutus, niin nyt mä aion kokeilla hyödyntää sitä. Eli nyt kun laitetaan tätä etanolia, niin sitä syöttömäärää pitää lisätä joku 3/3. Ja nyt tuolla kaasuttimella se saattaisi olla aikamoista kokeilua, mutta tällä ruiskutuksella se on hyvinkin helppo koe. Ja nyt tällä etanolilla pitäisi olla mahdollista saada joku 10% lisätehoja niin kuin vähintään. Eli se olisi niin kuin noin 1,5 heppaa. Ja se olisi melko mukava tehollisen. Ja nyt mä aion kokeilla semmoista, että mulla on tosiaan tää kylmälaukku ja täällä on jääpulloja, niin mä laitan vielä lisää jääpulloja
Ja nyt tämä on 10-asteiseksi viilentynyt niin 6 tunnin aikana. Niin mä koitan saada se johonkin 0 asteeseen. Ja sitten mä laitan niin paljon jääpulloja, että se pysyy 24 tuntia kylmänä. Niin sitten sen pitäisi olla viiliä siellä vahtipäivillä. Eli tästä polttoaineen viilentämisestä pitäisi saada vielä lisää etua. Kun se samalla sitten, no tämä etanoli muutenkin jäähyttää sitä imuilmaa tosi paljon. Mutta sitten jos se on vielä viilennetty, niin sitten vielä enemmän. No niin, ja sitten aletaan taas huuottaa. Kyllä taas kaupunki raikaa. Ja nyt on siis normipensat vielä tankissa. Joo, eli alustavasti huuatteli siinä ja tässä oli edellinen paras tulos kuumalla moottorilla. Ja nytten on huonontunut. Yllätys, yllätys. Eli yläkerrokselta puuttuu hirviästi, mutta vettää alempaa. Eli sytytys on aikaisella. No sitten säädisee sytytyksen. Niin sitten nyt on selvästi sytytys kohdillaan, mutta puuttuu hirveästi tehoja täältä ylhäältä. No sitten mä alkoin epäillä, että onko se uusi välipilli nyt liian ahas. Otti ensin sen kuristimen pois sitten, niin sillä parani heti. Ja sitten otin koko välipillin pois suoraan vaan huuotusta vapaaseen ilmaan. Äänitaso oli erittäin miellyttävä, niin sillä korjautui. Eli nyt jos vertaa tähän edelliseen parhaaseen, niin se on melkein kohdilla. Nyt se sytytys varmaan meni liiankin myöhäiselle. Eli nyt se ahistaa se välipilli. Yllättävän paljon vaikuttaa. Eli nyt sitten tehdään uusi tämä välipilli. Tämänkin oikein huolella tekki, mutta tämä onkin täyttä sontaa. Tässä on sisähalkaisia 19 milliä. Ja tässä mulla on paksumpaa putkia. Tässä on 22. Tämä 22 pitäisi olla hyvä. Sen kokoinen mulla on ollut aikaisemminkin. Niin, eli nyt aletaan taivuttaa tätä putkia ja nyt minä esittelen uusimman teknologian, minkä olen ottanut käyttöön mopovirityksessä. Eli tämmönen induktiokuumenni. Mä tilasin auton ruostepulttien irrotusta varten tämä, mutta en ole vielä edes käyttänyt tätä siihen. Mutta mä totesin, että tämä on uskomattoman hyvä työkalu. Tällä saa kuumennettua näitä metalliputkia ja sitten taivutettua. Tällä mä taittelin niitä runkoputkia siihen.
Sieltä 10 sekuntia niin sinisenä. Punertaa jo. No niin, ja sitten seuraava ongelma. Eli nyt kun tästä hajosi taas tämä pakokaasun lämpöanturi, mä nyt sahasin halki tämän anturin pää. Se on vissiin täällä putken sisällä jotenkin ottanut yhteen nuo johot. Niin nyt mä oon kuullut semmoisen niinkin yllättävän jutun, että tämmöisen anturin voi tehdä itse, tai siis tässä tapauksessa korjata. Ja tällainen K-tyypin termopari-anturi, niin tää on semmonen, että tässä on 2 eri metallista lankaa. Tää toinen on jotakin kromeelia ja toinen on alumeelia. Ja sitten se vaan tuosta sulatetaan yhteen, niin siinä se. Elikkä nyt mä koitan juottaa nämä yhteen. Ne voi kuulemma myös juottaa. Ja sitten mä otan, siinä on vielä pikkusen tätä putkia, niin mä laitan ne pakoputken korjausmassalla tonne. En kyllä usko, että kestää kauan, mutta ihan mielenkiinnosta pitää kokeilla. Ja nyt jos mä alkaisin tästä tohottaa ja sitten yritän juottaa nuo käret, niin en usko, että onnistuu. Mutta mä teen nyt sillä, että mä sulatan tähän semmosen niinku lammikosta ja tinnaa, ja sitten, tai ei tinnaa, vaan hopia juotetta. Ja sitten käytän niitä siellä. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, nyt on tää kiinni tuolla ja se toimi. Näyttää täysin oikein. Kaikkea uutta sitä oppii, kun mopoa virittää. No niin, eli nyt sorvasin tämmösen tapi 5 mm ulkoholkaisia ja 4 mm sisäreikä. Melkein puoli tuntia meni sorrata tämmönen, joten parempi olisi toimi. Sitten tämä tarkkaan tehty anturi menee sinne. Ja sitten minä lähämin tätä pakokaasumassaa tuohon ympärille ja sitten vaan väjään tuo siihen. Nyt varovasti. No niin, elikkäs nyt minulla on täällä uusi välipilli. Tuli ihan jees. Ja sitten sain korjattua tuon pakokaasun lämpöanturi. Taas siis tehtyä itse anturi. Ja se näytti toimiva. Saa nähdä kuinka kauan toimii. Ja nyt pitäisi sitten aloittaa taas tehometsästys. Eli yläkerroksilta puuttuu niin paljon tehoja, että jää nopeusennätys saamatta, jos niitä ei saa. Mutta nyt minulla on taas uusi isohko ongelma. Eli nyt kun mä testailen tätä, niin se ääni mikä tästä lähtee, niin se on niin järkyttävää. Kuvitelkaa mopopojat ajamassa yöllä kylän läpi ja heräätte siihen ja se potenssiin 10. Ja vaikka tämä mun talli nyt onkin tämmöisellä teollisuusalueella, niin no ei tämä ihan niin umpiteollisuusaluetta ole. Ja sitten täällä on jotakin yrityksiä tuossa ympärillä.
niin mä en oikein kehtaa huuottaa tätä niin aivan yhtä soittoa. Tässä jo yhden kerran kävi kyselemässä joku tuolta jonkun matkan päästä firmasta, kun kuulemma kahvihuoneeseen kuuluu aina, että taas siellä alkaa soitanto. No siitä ei kuitenkaan hermostuttu, mutta en ihmettelisi, vaikka joku kohta hermostuu. Joten nyt kun on vielä pari päivää aikaa vauhtipäiviin, niin ajattelinpas tässä alkaa tekemään äänieristekoppia. Eli kävin hakemassa vähän tuota rakennustarviketta, eli raksahommia. Eli mä ajattelin tehdä tähän no mä en ehkä nyt vielä tee kokonaista semmoista kuutiota, mutta mä tein ainakin tähän taakse seinään ja sitten tänne. Ja mulla ei vielä ole sitä äänieristen villaa. Mä käyn ostamassa semmoista villaa sitten, kun mä saan tuon kehikon tehtyä. Elikkä nyt on pari viikkoa tehnyt lähes päivittäin vähintään 3-4 tuntia joka päivä, että saat valmiiksi sinne vahtipäivälle, niin nyt vielä loppua kohti taas eskaloitu. On tämä aivan hiesä taas. Kävin äsken hakemassa nuo. Nyt olisi hyvä puoli, että kello ei ole vielä edes 12 päivällä. Eli nyt semmonen turbotimpuri suoritus tähän ja sitten jos vielä 3 jälkeen päivällä pystyisi vähän penkittämään. Ja tässä on suunnitelma, eli tämmönen kuutiokehikko. Ensin tekee nämä kehikot ja sitten ruuvaa levyt niihin. 2,7 metriä pitkä, 2 metriä leviä ja sitten vähän yli 2 metriä korkea. No niin. Mitähän tässä nyt sanois? Tervetuloa Dynokoppiin. Ja nyt on kello kohta 8. Pari tuntia on pitänyt taukoa ja puutavaraa piti hakea lisää. Mutta nyt olisi sitä vaille, että voi laittaa ne itse vaimennusvillat tuohon. Kyllä tuli muuten yllättävän hyvään näköön. On kyllä yllättynyt. Ja nyt jättiin tuolta alhaalta avoimeksi, kun ei ole aikaa. Pitäisi alkaa suikaloimaan noita levyjä. Eiköhän se nyt huomista varten niin vaimenna tarpeeksi, kun laittaa tuohon vaan. Joo, kyllä voi sanoa omallakin mittapuulla jo hullu hommaksi, että 2 päivää aikaa kisatapahtumaan, niin pitää alkaa tekemään koppia. Tätä on ollut mulla takaraivossa jo pitempään, niin onpahan nyt tehty. No, tämähän on vielä keskeeräinen. Pitää siihen nyt katto tehdä. No niin, ja nyt mulla on tämmöstä vaimennusvillaa. Tuossa ainakin lukee, että soundi. Tää on kivivillaa. Tää on vissinkin niinku palovillaa, mutta sen pitäisi myös vaimentaa ääntä. Ja sitten mä kokkelen tämmöisellä rakennusliimalla. Toivon mukaan se pysyy pelkästään tällä liimalla. Tässä luki tässä purkissa, että tällä pystyy tommosia huokosia levyjä liimaamaan. Just akustiikkalevyjä. Mutta sitten jos ei se pysy, niin se onkin sitten vähän ärsyttävämpi. Sitten pitää jotakin soiroja laittaa siihen päälle. No niin, ja sitten seuraava päivä. Viimeinen valmistautumispäivä. Ja nyt osittainen Dynokoppi kasattu.
ei ole yöaikana puhonnut nuo villat, niin se on hyvä. Siinä kun noita villoja laittelin, niin kyllä alkoin kuitenkin sitten miettiä, että onko tässä mitään järkeä, mutta kyllä se jotenkin omasta mielestä se ääni on niin kova, että ei siinä oikein, aina kun väänsi kaasua, niin ärsytti. Ja nyt sitten olisi tarkoitus tehdä viimeiset sääjöt ja toivon mukaan saadaan ne puuttuvat tehot. Nyt sieltä puuttuu tämä kuristin, kun tää lensi ulos siltä. Siihen tuli lommo. Ja mä ehtiin kokeilla joku aika sitten isompaa välipilliä ja joo, yllätys ei vaikuttanut. Mutta siellä ei ollut tätä, niin se ehkä johtunut siitä. Elikkä nyt se virtaa liiankin hyvin. Ja sitten sen jälkeen kokeillaan vielä se etanoli. No niin, ihme on tapahtunut. Nyt rukoukset on kuultu. En joutunut pettymään järkyttävän työn jälkeen. Nyt tuli ensimmäisellä melkein 15. Aivan uskomattoman hyvä. Sitten kolmannella edelleen 14,3. Ja sitten edellinen paras, niin se on oikeastaan jopa parempi nyt. Jes. Tää meni just niin kuin mä toivoin. Mikä helpotus. Se on nyt kunnossa. Mutta sitten minä muistin, että mä en oo ilmannut tätä jäähytysjärjestelmää. Niin sitten mä löysäsin ilmausruuvi ja sitten kiristi, niin meni kierteet. Elikkä sieltä. Mutta ei oo pahaa, onneksi mulla on helikoilla ja hyvä, että se nyt selvisi, koska se oli niin heikko, että se olisi saattanut sitten kovassa paineessa päästää taas tuon propun pihalle. Se kerran löystyi ajossa ja tipahti se. Elikkä korjataan tuo ja säätää sitten lisää. Niin, eli nyt on tässä varmaan 1,5 tuntia säily ja huuottanut. Ja nyt on saatu riittävän hyvät sääjät. Nyt on niinku kuumalla moottorilla 14 heppaa ja kiertää tosi hyvin 15 tonnia asti. Sitten välillä saattaa lähteä vieläkin paremmin niinku noin pitkälle. En tiedä mistä tuo oli. Mutta yksi ongelma on, että se EGT-anturi ei kestä, että se yhteen väliin meni taas niin, että se näytti mitä sattuu. Saattoi näyttää 900. Ja sitten se yllättäen näytti, että se taas alkoi toimia. Mutta se on nyt väliä tuolla, se on murentunut se pakoputkimassa. Mutta mä yritän tehdä vielä uuden putkilo siihen, missä on niin paljon isompi tässä se kaulus. Että siihen saa enemmän sitä massaa tähän kaulukseen. Ja siinä kun se anturi vielä toimi aluksi, niin näytti, että meni hirveän kuumaksi pakokausi niin melkein 700 asti. Elikkä hälytyslippu olisi noussut saman tien. Mutta nyt tuo on vähän hankalaa, kun mä en oikeastaan edes tiedä, että mikä se on se, paljonko on liikaa. Nettiä kun on selaillut aiheesta, niin 700 on liikaa. Mutta en tiedä sittenkö se tuntuu vetävän niin hyvin. Mutta sitten se kyllä loppuvaiheessa laski. No joo, ei tuo anturi varmasti toimi enää oikein tuolla.
Mutta olkoot, jotakin pakolämpöjä siellä. En tiedä. Jos saa se anturi vielä toimimaan, niin sitten ajossa kuitenkin seuraa tuota mittaria. Hälytyslippu on luultavasti turha, kun ei tiedä, että paljonko on liikaa. Mutta nyt tuossa verrattuna siihen, ennen kuin aloitin säätämisen, ja kun oli se liian ahas välipilli siinä, niin tuon verran saatiin nyt korjattua. Ei näytä tässä paljolta, mutta se ajossa kyllä varmasti tuntuu. En tiedä, oliko se välipilli oikeasti liian ahas, koska suuri ero tuli siinä, kun pisti sytytyksen myöhemmälle. No kyllä se välipilli pikkusen vaikutti. Mutta se oli yllättävää, että se kuristus, kun se puuttuu kokonaan se kuristus tuolta, niin se vaikutti paljon. Ja sitten täältä tää sytytys, niin koiti siinä loppuvaiheessa niin ihan rahtuseen säätää, että hädin tuskin liikahti tuon, niin siinäkin oli mun mielestä ero. Jos oli niin milliliike mitattuna tuosta ruuvin kohdalta, niin jos se oli liian aikaisella millin, niin silloin ei kiertänyt läheskään niin hyvin. Kyllä nämä jutut vissiin vaikuttaa, kun eliminoi kaikki häiriö, kohinan muuttujat ja keskittyy. Niin joo, ja surukseni voin todeta, että tämä hieno alumiininen ilmaohjaaja on jo huonompi mitä se surkia pahvinen. Koska tässä on nyt kapiampi, se pahvinen oli semmonen harava, niin se keräsi paljon paremmin ilmaa. Ei se toimikaan, että tätä on tämmönen suippeneva. Kyllä se semmonen aura olisi vissiin kuitenkin tehokkaampi jäähyttämään. Mutta ehkä tällä nyt sitten on pienempi ilmavastus. Koska nyt voi ottaa vain 2 vetoa ja sitten se jo menee yli 60 asteeseen. Mutta katsotaan miten toimii ajossa. Mutta nyt minulla olisi tällä viimeinen rutistuksen aihe. Toivottavasti tämä menee nyt putkeen. Elikkä no nyt mulla on tässä tämmösiä irtofinfoomeja, koska mä aion virittää tämän kylmälaukon, että se pysyy vielä kauemmin kylmänä. Sitten minulla on täällä tätä piilennettyä etanolia. Ja mulla oli tää lämpömittari täällä ja tää oli niinku 9 asteesta. Ja nyt tehdään pieni öljysekoituskoe ja sitten kokeillaan. Niin, elikkä nyt kun meidän 2-tahtimoottorille pitää sekoittaa öljyä polttoaineeseen tai muuten käy huonosti, niin nyt tämä etanoli ongelma, että sellaiset normaalit 2-tahtiöljyt ei sekoitu tähän. Tai jotkut sekoittuu, mutta huonosti. Mutta nyt minä olen pari vuotta sitten kuullut yhdeltä tyypiltä, että tämmönen kisaöljy, tämmönen esteripohjainen, niin tämän pitäisi sekoittua vallan mainiosti. Tästä kuulemma tulee niinku aivan uskomattoman väristä. Koetaanpa tästä pohjattomana. Pistäänpä vähän lisää. Joo. Siis kyllä se sekoittuu. Ei jää mitään klimppejä. Ei tää niin hullun väristä oo mitä mä luulin. Kun mä näin semmosen kuvan, että se oli ihan tummanpunaista semmoista niinku kiisseliä. Tämä näyttää mansikkamehulta. No niin, eli nyt mä laskin, että mulla on tässä justiin tarpeeksi öljyä, niin laitetaan nämä sinne kanisteriin. Ikäs nyt kaadetaan sitten väkiviinat tankkiin. Ja samalla minä pian luennon, että miksi tämä nyt pitäisi antaa lisää tehoa. Elikkä sotkuista. Elikkä nyt tähän tämä etanolin lämpöarvo, että paljonko on litrassa energiaa tätä, niin se on paljon pienempi kuin bensalla. Eli tämä on periaatteessa laiskempaa polttoainetta. Mutta tässä on erilainen seossuhe, että sitä pitää syöttää enemmän.
jotta sen lämpöarvo saa kompensoitua, niin sitä syöttöä pitää lisätä joku 30%. Ja sitten päästään tavallaan niin kuin samaan tehoon. Mutta sitten tulee sellainen niin kuin höyrystymislämpö. Eli kaikilla tämmöisillä nesteillä on semmoinen energiamäärä, minkä ne ottaa, että ne höyrystyy. Ja tässä se on paljon isompi kuin bensalla. Eli se tarkoittaa, että kun tätä menee sinne moottoriin, niin se on vähän niin kuin kuumana kesäpäivänä kaataa sit kylmää kaljaa kurkkuun. Että se mukavasti viilentää kurkkua. Viilentää sitä moottoria. Ja nyt niin kuin ollaan huomattu, niin se lämpö on paha vihollinen tälle, että teho laskee heti, jos se kuumenee tämä moottori. Eli tämän pitäisi nyt aivan uskomattomalla tavalla jäähyttää sitä niin kuin sisäisesti. Niin siitä on jotakin semmosia arvioita, että tämän pitäisi lisätä niin kuin vähintään 10% tehoa. Eli 1,5 heppua. Eikä nyt pitäisi tulla niin kuin yli 16 leikitä. Ja sitten tällä on myös niitä muita etuja, että se ei nakuta niin helposti, niin se kestää enemmän ennakkoa, mutta se ei ole mikään semmoinen juttu, että se isompi ennakko automaattisesti antaa enemmän tehoa. Koska tässä moottorissahan se ennakko vaikuttaa siihen tehoalueen niin sijaintiin. Niin ei siinä ole järkeä, että mä vaan suoraan nyt ruuvaan lisää ennakkoa. Mä pidän tuo samaa ennakkoa. Sen pitäisi minusta olla hyvä. Joo, jännittää kyllä aivan hirvisti. Katsotaanpa mitä tapahtuu. No niin, ja sitten muutetaan polttoaineen syöttökartta. Ja nyt mä oon huomannut, että se käy edelleen tosi rikkaalla tuolla kaasuttimella, niin kuin pintakaasulla. Eli sitä ei tarvitse tuota kaasutinta säätää nyt ollenkaan. Koska mullahan on idea tässä ruiskussa, että se vasta niinku 25% kaasua, niin siitä eteenpäin alkaa syöttää. Ja sitten tuo kaasutin hoitaa sen pintakaasu. Niin nyt mä lisään niinku täyskaasu näitä ruiskutusaikoja. Ja nyt minä tällä Sharpin laskimella kerron tuon niinku 1,3, niin siinä on se. Elikkä 1,5 millisekuntia. Sitten tulee 19,5, otetaan 19, 20. Suurin ruiskutusaika 100, eli 10 millisekuntia. Se on niin jo vähän yli 50% tuo suuttimen käyttösuhteesta. Mutta se tuotto pitäisi kyllä riittää. Koska se ei tuolla bensallakaan mene niinku hädintuskin menee puoliväliin. Joo, eli mä olin tyhjentänyt tuolta ne bensat, mutta sillä kaasarissa on vielä bensaa, niin käytetään se kaasari tyhjäksi. Ja sitten viinavoima. Tai hitsillä. Nyt niinku paukahtaa tai sitten tulee mahdoton ennätys. Satan pyörtyy.
Eli nyt olisi huuotettu sillä etanolilla 12 kertaa. Ja niin yllättävää kuin se onkin, niin ei tullut riemujuhlia. Ei mitenkään. Ja tässä oli nyt bensalla paras tulos. Ja sitten etanolilla hirveästi menettää tuosta, mutta semmoinen selvä ero on, että kiertää paljon enemmän. Se niin kuin menee helposti yli 15 000. Ja sitten etanolilla se eka veto, kun se putki on vielä kylmä, niin se on niin kuin samaa mitä tämä bensalla kuuma veto, paitsi että kiertää paljon enemmän. Kyllä voi taas yllättyä. Minä niin luulin. Taas teoriassa toimii, mutta käytäntö onkin sitten, että eipä vaikuta. No vaikuttaa selvästi, mutta miksei tule, missä on 10% lisäteho. No nyt se voi olla, se on jopa todennäköistä, että nyt siinä on se palonopeus huomattavasti eri, niin kyllä se sittenkin vaatisi sen sytytysennakosäädön. Jos se palaa nopeammin, niin sitten pitäisi vähentää. Ja sitten voi olla myös, että pakokaasun lämpötila on nyt alentunut, niin sekin sitten vaikuttaa siihen tehoalueeseen. Mutta mulla ei ole nyt aikaa tehdä enempää säätöjä. Mutta kyllä se tällä etanolilla varmasti lujempaa kulkee. Tai en tiedä, jos tämä siirtää niin tänne, niin ei siinä ole hirveästi eroa. Mutta nyt on ainakin, ei tarvitse tehdä mitään muuta muutoksia, tankkaa vaan ja sitten vaihtaa tuon karta. Ja siinä aluksissa ei oikein käynyt tyhjäkäyntiä, se vejätyksen jälkeen sitten hyytyi, kun se kampikammio kuivu. Niin sitten mun piti säädellä niitä pienen kaasuseoksia, mutta sen sai kuitenkin käymään aika hyvin sitten. Eli täytyy sillä paikan päällä sitten vaan kokeilla, että kumpi on perstuntumalla tehokkaampi. Joo, eli nyt valmistetaan erikoisliuos polttoaineen erikoisjäähdyttämistä varten. Eli nyt mä otan vettä. Sitten mä sekoitan siihen semmoisen 5% seoksen suolaa. Niin silloin se jäätymispiste alenee. Ja nyt kun mä jäävytän, mä teen sellaisia pusseja, niin mä jäävytän ne johonkin -20, niin sitten se, kun ne lähtee lämpeneen, niin se näin nousee ensin, kunnes se saavuttaa sen jäätymispisteen ja sitten se pysyy siinä, kunnes se on niin kokonaan sulanut. Niin sitten kun siellä laittaa suolaa, niin sitten se pysyy siinä alemmassa lämpötilassa. Joten tällä saadaan nyt maksimaalinen polttoaineen jäähdytys. Ei se kyllä taida vaikuttaa mitään, mutta kaikki hifistely on hauska. Liikkäs merisuolaa 130 grammaa. Jos laittaa paljon, niin sitten se jäätymispiste voi mennä niinkin alas kuin joku -18, mutta siinä on sitten se huono, että se alenee se lämpökapasiteetti, että se ei niin pysy niin pitkään sitten. Tästä ei kannata laittaa kovin hirveästi. No nyt meni jo pikkusen liikaa. No niin, eli tässä mulla olisi nyt 5,5 kiloa suolavettä. Ne on kaikki tällaisissa tuplapusseissa, ettei vaan pääse vuotamaan. Ja nyt sitten pakastimme. Mä kerkiän ehkä jonkun 18 tuntia jäätyä. Toivottavasti ehtii kokonaan. Saattaa pakasti huutaa housijannaa koko yö. Eli videosta tuli taas liian pitkä, niin laitetaan vahtipäivän reissu seuraavaan jaksoon. Ja se julkaistaan muutaman päivän päästä. Kiitoksia taas katsomisesta.